Tere! Tää on mun unboxaus tästä, mikä tää nyt on, Tokyo Marui M92F. Tällainen kansi tässä, ei alle 18-vuotiaille, muovikuula ase. Tällainen hieno laatikko. Sitten jotain japaninkielistä ohjekirjaa. Japanin kieltä. Ja aika tällaista, en ymmärrä itse mitään. Ja sitten kans tällainen kolmas vielä. Ja sitten tuli täältä Pro Airsoftista, kun tilasin muovikuula-aseen turva- ja käyttöohje. proairsoft.com. Ja tää on siis niinku kaikki tällaiset turvatiedot ja hopupin säädöt ja kaasuaseen putsaus ja tollaset. Sitten itse lipas. Tuohon menee kuulat ja tää on tällainen hieno. Tässä on molemmilla puolilla tää mikä tää nyt on, lippaanpitomekanismi, että niinku, tai toi kohta, missä se pitää sitä, että sen saa kummalle puolelle haluaa, ja että niinku vasenkätiselle ja oikeakätiselle. Sitten tästä tuli tällainen 300 kuulon paketti, tai en mä ole varma, oliko se 300, jotain 300 luokkaa, 200 luokkaa päälle mä oon jo ampunutkin näitä, ja tämän verran niitä on sit jäljellä, ja sitten itse ase. Tällainen hieno. Iskuri tulee taakse ja kaikki hienot tällähet. Ja tää on silleen niin kuin, että tää lipas menee tonne tälleen hienosti ja tossa on se, minkä puolta voi vaihtaa. Ja niinku tosta napista kun painaa, niin lipas tippuu. Ja näin edespäin, niin se alkaa sitten olla siinä. Mä teen tästä varmaan sellaisen niinku ihan ampumis sellaisen jossain välissä videon, missä mä testaan tätä, tai näytän teille, kun mä testaan tätä, kuin hyvin tää ampuu. Ja sittenhän tässä vois niinku kohta alkaa lopettelemaan. Ja tää on tässä huono puoli, että tää aika taakse pitää vetää tää luisti niinku. Näin taakse pitää vetää luisti, että saa aseen ladattua. Ja niinku pamahushan on niinku tota luokkaa, että koira pelästyi tossa justiinsa. Ja sitten tää boksi on, tää laatikko on sitten tällaista styroksia ja silleen, että niinku ihan kelpo laatikko ja aika helppo avata, ei mitään ylimääräistä. Nyt mä ostin tällaisen 2700 kuulan paketin. Diablo-kuulia voin suositella melkein kenelle tahansa suomalaiselle airsoftarille. Löytää melkein mistä vaan ja ne on hyvälaatuisia. Sitten mä ostin samalla tällaiset Airsoft-suojalasit. Nämä on samanlaisia kuin sellaiset niinku ilotulitussuojalasit, mitä saa jostain kaupoista, mutta nämä on vähän kestävemmät. Näissä on se joku pieni ero siinä, että nämä on niinku Airsoft-lasit. Ja näistähän siis niinku näkee läpi silleen ihan, ettei sitten edes huomaa, että onko toi lasi eessä vai ei. Ja se on sitten siinä. Kiitos katselukerroista, kiitos katsomisesta ja subatkaa ja se kestää tasan 2 sekuntia. Kiitos.